No Marketta täällä, moi! Mä teen videoita manifestoinnista ja henkisestä heräämisestä ja mä teen niitä mun omista kokemuksista ja omasta näkökulmasta. Mä jaan mun kokemuksia, koska ne voi auttaa sua, mutta muista aina tehdä sun omat päätelmät sitten siitä, että mitä sä haluat nähdä maailmaan ja mikä on sulle totta. Koska se mitä me nähdään, että mikä meille on totta, niin se näkyy meidän maailmana sitten. Joo. No, mä tein äsken videon non-dualismista ja nyt mä aion tehdä samalla videon tunteista, koska tunteet on aika lailla semmonen juttu, mikä tässä manifestoinnista ja henkisessä heräämisessä ne tulee vastaan ja niitä on ehkä hyvä oppia ymmärtämään. Mä oon ollut life coachina ja sitä kautta opetellut tunteita ja näin ja sitten omia kokemuksia, mutta mä en ole terapeutti ja en ole psykologi. Eli jos sä tarvit apua tämmöisiin asioihin, tunnejuttuihin sun muita, niin tai sulla on tarvetta terapialle tai jotakin, niin ota yhteyttä johonkin ammattilaiseen. Mä kerron mun kokemuksia ja miten mä näen asioita, mutta korostan sitä, että en ole ammattilainen näissä asioissa. Mutta ne tunteet. Elikkä, mistähän mä lähtisin? Henkiseen heräämiseen liittyen. Elikkä, no, ehkä semmoinen perinteisempi tapa tunteesta on, että me monesti pelätään niitä meidän tunteita, me ei uskalleta niitä tunteita, me työnnetään niitä pois meidän mielestä. Me ei haluta tuntea meidän tunteita. Musta tuntuu, että monet on tunnetaidoilta sillain me ei ole opittu käsittelemään niitä. Ja jos tunteet ne jää sillain kun me synnytään ja me lapsena me saadaan kaikenlaisia kokemuksia elämässä ja sitten tulee jotakin tilanteita, joita me ei osata käsitellä ja ne jää meidän kehoon tunteiksi, käsittelemättömiksi tunteiksi. Ja sitten me elämässä me saadaan samanlaisia kokemuksia uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, jotka yrittää triggeröidä muistamaan ne tunteet ja tuntemaan ne pois, että ne sais pois sieltä kehosta. Ja tunteet on semmosia, että vaikka ne kuin pelottavia onkin, niin ne on kuitenkin vain sensaatioita kehossa. Että jos sulle tulee joku tunne ja sä ajattelet, että no nyt mä uskallan vaan tuntea sen, niin sä huomaat, että se tuntuu jossakin ja se todennäköisesti liikkuu. Se voi tuntua tosi ahdistavalta ja inhottavalta. Mutta se on kuitenkin sitten semmoinen sensaatio kehossa. Ja kun sen antaa olla ja huomioi sitä, huomaa sen, niin se menee pikkuhiljaa ohi. Se nousee ja sitten se pikkuhiljaa menee ohi. Itse asiassa kaikki täällä meidän maailmassa, nämä tapahtumat, nämä tarinat, nämä hetket aina nousee jotakin ja sitten se menee pois. Sama on ne tunteet, sama ajatukset. Ne nousee ja sitten ne häviää pois. Ja sitten tulee jotain uutta. Eli henkiseen heräämiseen liittyen, kun tämä maailma on semmoista, että se vaan nousee ja sitten se laskee, niin me ollaan se, mitä me ollaan, se meidän aito itse, ei tämä keho, mieli, avatari, vaan se meidän aito itse olemus, se tietoisuus, niin se on se, joka on pysyvä ja muuttumaton. Mutta tämä meidän maailma täällä, tämä meidän elämä, mikä me nähdään, niin sen luonne on, että se muuttuu koko ajan. Niin tulee niitä sensaatioita, tunteita. Se, mikä niistä tunteista tekee tosi ahistavia, on se,
että kun me tunnetaan jotakin sensaatiota, meille tulee joku ajatus ja me lisätään sille tunteelle joku niin kuin tarina. Se voi olla joku, että uhritarina, että joku on kohdellut huonosti tai jotakin tämmöistä. Ja sitten niitä ajatuksia tulee, kun siihen tarttuu, niin niitä tulee vaan lisää niitä samanlaisia ajatuksia siihen liittyen. Ja se voi tuntua niin kuin tosi inhottavalta. Niin siinä on oikeastaan niin kuin 2 vaihtoehtoa. Eli non-dualistiset opettajat sanoo, että jos sä niin kuin koet ne tunteet ja sä jätät sen tarinan pois, älä tartu niihin ajatuksiin, vaan keskity vaan tuntemaan se tunne, niin pikkuhiljaa se menee pois. Se voi tulla uudestaan, mutta jos taas siihen ei lisää sitä tarinaa, vaan antaa sen tunteen, sen sensaation mennä siinä kehossa, niin se pikkuhiljaa niin kuin laimenee ja laimenee. Ja lopulta ne niin kuin jää pois, jos niitä ei niin kuin vastusta. Et kun siksi ne on jäänyt ne tunteet sinne kehoon. Me on vastustettu niitä, niin kuin, pienenä me ei ole niin kuin haluttu tuntea niitä tunteita. Jos me aletaan uskaltaa tuntea niitä, niin me huomataan, että ne on vain sensaatioita. Joku jännitys voi tuntua niin kuin samalta kuin vaikka niin kuin innostus, jos niitä sensaatioita alkaa miettimään. Mutta kun me lisätään siihen se meidän tarina sen ajatuksen muodossa, niin me saadaan ihan erilainen kokemus taas siitä. Sadhguru, semmoinen henkinen opettaja, sanoi, että tunteetkin on vaan niin kuin ne on mehukkaampia ajatuksia. Meille tulee ajatuksia. Ne vaan aina tipahtaa jostakin. Ne yleensä triggeroi jonkun vanhan muiston. Ja sitten me koetaan sensaatioita kehossa niiden ajatusten perusteella. Mutta ne voi tulla pelkästään ne keholliset kokemukset ensin ja sitten voi tulla ajatus. Mä en ole varma kummin päin ne tulee, taitaa tulla kumminkin päin. Mutta ehkä se, niin se pääpointti on, että uskaltaa tuntea ne tunteet, koska jos niitä vastustaa, niin ne tulee uudestaan ja uudestaan. Ne voi tulla voimakkaampina. Et jos ne uskaltaa tuntea, ne alkaa menettää voimaansa. Ja sitten alkaa paremmin hallitsemaan niitä tunteita. Silloin kun mä opiskelin life coachiksi, silloin opetettiin, että voi opetella niin kuin surffaamaan se tunteen päällä. Eli se on niin kuin just sitä, että sä vaan tunnet sen, mutta älä niin kuin lisää siihen sitä tarinaa sitten. Mutta joo, niin silloin opetettiin, että ne tunne kestää noin 90 sekuntia, kun se sitten laskeutuu pois, kun sen on uskaltanut tuntea. Mutta jos sulla on tunteiden kanssa niin kuin hankaluutta, niin ihan jonkun ammattilaisenkin kanssa niitä voi olla ihan hyvä käsitellä. Mä oon puhunut paljon niin kuin healing workista. Ehkä se on niin kuin healing workia se, että jos me jäähän niihin lapsuuden tarinoihin, me saadetaan jäähän niihin kuin vuosikausiksi pyörimään. Mutta sitten kun me herätään henkisesti, me aletaan huomata, että meistä on olemassa niin kuin infinite versions, eli ihan lukemattomia versioita. Niin se tarve niin kuin alkaa käsittelemään sitä tiettyä lapsuuden tapahtumaa, niin se voi alkaa niin kuin hälvetä, että ei ole niin kuin tarvetta silleen. Tunteiden käsittelystäkin niin kuin tulee helpompaa, kun niitä alkaa niin kuin huomaamaan, että ne tulee niistä tarinoista. Ja varsinkin jos niihin ei lisää sitä tarinaa ja tuntee ne tunteet, niin se alkaa helpottaa. Mutta joo. Mä oon tehnyt hiiliverkkiä, siitä on ollut apua, mutta siihen voi jäädä jumiin. Jossain vaiheessa se ei ole enää niin tarpeellista. Mutta se, mikä niinku itseä helpotti tunteiden kanssa, mä suosittelen semmoista opettajaa YouTubesta kuin G.P. Walsh. Ne on kyllä englanniksi, mutta hän tekee niinku EFT
tapping. Joo. Oliko se EFT tapping? No kato GP Wars. Se on kuitenkin niinku tapping. Ja siinä niinku taputellaan näitä kehoa. Niin se mun mielestä poistaa hyvin niitä tunteita sieltä kehosta, jumittuneita tunteita. Mä uskon, että ne jumittuneet tunteet, niin ne esimerkiksi niin kuin aiheuttaa sitten, jos niitä ei tunne ja käsitellä, ne aiheuttaa niin kuin sairauksia kehoon. Ja en ole lääkäri, jos tarvit hoitoa, niin mene lääkäriin. Mutta joo. Ne on tosi hyviä se EFT-tapping. Ja sitten kun alkaa niin kuin manifestoimaan, mä oon muilla videoilla puhunut siitä, että kun yritetään niin kuin manifestoida itsestään uutta versiota, eli haluaa muuttaa sitä mielikuvaa itsestään sillä niin kuin sitä old selfistä new selfiin, minkälaisen versio haluaa valita. Se vanha versio haluaa niin kuin pysyä elossa tavallaan, ja me niin kuin ollaan niin identifioiduttu siihen vanhaan, aivot yrittää pitää turvassa siinä vanhassa, ja se uusi pelottaa. Ja sieltä saattaa manifestoitua sitten kaikkea niin kuin olosuhteita maailmaa, kun yrittää muuttaa sitä näkökulmaa itsestä. Niin silloin paljolti nousee niin kuin kaikenlaisia pelkoja esille. Niin se, minkä mä huomasin, että se on tosi niin kuin tärkeää oppia niin kuin rauhoittamaan sitä omaa kehoa. Huomata, että ne pelot, mitä sieltä tulee, ne tunteet, niin ne on monesti niin kuin just pelkoa, syyllisyyttä. Ja oikeasti ne syyllisyyden tunteet ja pelon tunteet, niin ne tulee sieltä vanhasta ohjelmoinnista. Kun me synnytään tänne, me ollaan kaikki oikeasti täydellisiä ja sitten me saadaan elämänkokemuksia, missä me niinku koetaan, että me ei olla riittäviä, ja sitten on tietyt niinku ohjelmoinnit siellä taustalla, että minkälainen ihmisen pitäisi olla, jos niitä odotuksia ei täytä, niin sitten kokee syyllisyyttä, että on itse jotenkin huono. Ja ne pelot tulee niinku esille. Mä luulen, että ne tulee nähtäväksi, jotta niistä voi päästä irti. Mutta niillä hetkillä, kun se niinku tulee, niin on hyvä muistaa, että sun ei ole niinku pakko kokea niitä syyllisyyttä ja niitä negatiivisia tunteita. Ne on vain semmoisia tarinoita, mitä täällä tapahtuu. Et jos oppii niinku rauhoittaa sitä itseä. Mä näin yhdellä videolla oli niinku, se oli havening. No kuitenkin se silloin kun se ahdistus niinku tulee, pelottava tunne, että jos pystyy niinku itseään silittää ja tunnustelee niinku käsiään, kehoaan ja vielä pysähtyy sillain miettimään, että hei, että nyt mä tunnen tässä mun oikeassa kädessä sen, kun tuo toinen käsi silittää. Ja sit voi vaihtaakin niinku aivot toisinpäin. Eli hei, nyt mä tunnenkin tämän vasemman käden. Mä tunnen tässä vasemmassa kädessä sen, miltä se tuntuu, kun tää silittää tätä oikeaa kättä. Silloin joutuu vähän niinku miettimään molemmilla puolilla aivoa tätä asiaa, ja se palauttaa sillä videolla, mä en muista kuka se video, minkä mä katoin, oli tehnyt, mutta se oli tosi hyvä sillain, että kun se meidän keho silloin kun me pelätään, niin me ollaan niinku siinä fight or flight, taistele tai pakene tilassa, niin meidän otsalohko sulkeutuu, sillä meidän amygdala alkaa niinku panikoimaan, että nyt on niinku hätä, että pitää niinku joko taistella tai paeta tai sitten niinku freeze, ettei pysty tekemään mitään. Mutta
jos me niinku tehdään toi havening, eli me niinku silitellään ja rauhoitetaan itseä, niin se kertoo keholle, meidän hermostolle, että meillä on kaikki kunnossa, kun meillä on aikaa pysähtyä tunnustelemaan tämmöisiä asioita. Musta se oli tosi hyvä. Eli rauhoittaa sitä hermostoa. Ne kaikki ne traumaattiset kokemukset ja pelot, niin ne jää sinne niin kuin hermostoon ja sitten ne tulee niin kuin esiin uudelleen ja uudelleen samanlaisissa tapahtumissa vuosien varrella, kunnes me niin kuin tunnetaan ne. Esimerkiksi taloudellinen tilanne, niin se ei tee susta niin kuin yhtään parempaa tai huonompaa ihmistä, että oli se tilanne mikä tahansa. Niin siinä mielessä ne syyllisyyden tunteet, niin sä voit päästää niistä irti. Nekin on tarinoita, sen hetkisiä tarinoita. On oikeasti olemassa vaan tämä hetki, ja tässä hetkessä me voidaan aina valita uudestaan. Mutta kun sä opit rauhoittaa sitä sun hermostoa, niin se onnistuu sillä, että sä alat rakastaa itseä. Me ollaan niin ohjelmoitu siihen, että me ei voida rakastaa itseä, kun me ollaan ohjelmoitu siihen, että meissä olisi joku vika ja me ei oltaisi riittäviä. Sillähän se lapsena menee. Meillä ei ole sillain pienenä vielä niin kuin alle 3-vuotiaana me ei pystytä sillain edes mielellä niin kuin käsittää niitä asioita, mitä elämässä tapahtuu. Me koetaan ne meidän kehossa, meidän hermostossa, mikä on turvallista, mikä on vaarallista, mitä pitää pelätä, mitä ei voi tehdä. Siitä tulee tämmöisiä seurauksia. Ja ne on semmoisia kehollisia kokemuksia. Ja me ei voi käsittää, ne jää sinne meidän ohjelmointiin ja sitten ne triggeröityy. Ja sieltä niitä tunteita nousee. Niin jos sä tämän niin pystyt käsittämään, että sä oot ollut niin pieni silloin, sä oot ollut täysin viaton silloin, kun sä oot niin ollut lapsi, niin sä oot itse luonut semmosia kokemuksia, että sä oot säikähtänyt jotakin, joku on ollut pelottavaa. Me luodaan jokainen meidän omaa elämää. Niin, jos sä pystyt mennä siihen, niin kuin siihen tai käsittää sillain sen lapsen kannalta sitä, että sä pystyt rakastaa sitä, niin sä voit niin kuin rakastaa myös itse ja antaa sitä rakkautta nyt itselle. Ne riittämättömyyden tunteet ei ole totta. Sä oot aina ollut riittävä. Mä tein sydänmeditaation, sydämen avausmeditaation, sä voit käyttää vaikka sitä, mutta se, että sä oikeasti alat arvostaa itseä ja rakastaa itseä, niin sillä sä alat rauhoittaa sitä sun kehoa, sitä sun nervous-systeemiä, hermosysteemiä. Mikä sen nimi on suomeksi? No, hermosto. Niin se alkaa auttaa sillain sitä sun manifestointiakin. Koska jos sä katsoit sen non-dualismi-videon, niin se, mitä kun meistä on infinite versions olevassa, meistä kaikista niin kuin rajattomat versiot, kaikki mahdollinen, niin se versio, mikä meille valikoituu meidän elämään, niin meidän keho pitkälti niin kuin vaikuttaa siihen, että mitä me, niin kuin, tai meidän aistit, ja se meidän hermosto, että mitä meidän aistit poimii sieltä kaikkeudesta. Infinite Energy System, missä kaikki on. Kaikki ne sun unelmat sun muut. Niin. Opi rakastaa itseä. Sitä kehoa. Puhu sille sun keholle. Jos sä
Vaan pistät silmät kiinni käden sydämelle ja puhut sille sun keholle, että mä rakastan sua, mä rakastan sua, mä rakastan sua. Niin se sun keho kuulee sen. Sä voit alkaa saamaan siitä semmoisia sensaatioita ja se alkaa helpottaa. Tämä maailma on aika jännä paikka. Sun pitää tutkailla. Nämä on tämmöisiä vinkkejä, mitä mä oon niinku huomannut. Ne pelot alkaa helpottaa. Niistä alkaa huomaamaan niiden ohjelmointien läpi, että ei ne asiat olekaan, ettei niitä tarvitse pelätä. Mutta ne tunteet kuitenkin pitää tuntea, koska jos vastustaa jotain, se tulee aina uudestaan. Vaikka sä niinku tunnet sen tunteen, sä sallit sen niin, että sä voit antaa sen niinku olla, että se voi olla siellä vaikka ikuisesti, niin mikä oikeasti on semmoinen tunne, mitä sä et vastusta? Ei semmoiset negatiiviset tunteet, jos sä et vastusta niitä, niin ei ne voi pysyä pitkään olemassa. Koska sä oot se voima ja luoja siinä sun elämässä. Sä annat voiman myös niille tunteille. Jos sä hyväksyt ne täysin, niille ei ole semmoista voimaa enää luoda niitä tunteita. Niin ne alkaa helpottaa. Elikkä on ok tuntea tunteet, mutta ei ole pakko lisätä aina sitä tarinaa siihen. Tuntee vaan ne sensaatiot. Totta kai sä voit niitä tarinoitakin katsoa, että sä ymmärrät, että taaksepäin, että joo, no ai, jotain niin kuin lapsuudessa on joku tilanne, mitä on niin kuin sattunut, mistä on ajatellut, tullut vaikka olo, niin kuin, että on kokenut itsensä hylätyksi. Ja sitten se vaan toistuu se sama tunne ja samat kokemukset niin kuin vaikka parisuhteessa, aikuisuudessa. Niin jos sä katsot niitä tarinoita ja sä niin kuin hoksaat, että sieltä tää tulee, sieltä nämä tunteet tulee, niin sä voit tuntea sen tunteen. Mutta sen jälkeen tää on niin kuin manifestointikikka, koska oikeasti olemassa vaan nyt tämä hetki. Ja me tässä hetkessä valitaan ne tarinat, mitä kerrotaan. Eli menneisyyttä ei oikeasti ole olemassa enää. Ainut mitä meillä on menneisyydestä, niin on muisto siitä. Ja se on se muisto, joka on jäänyt sinne kiinni. Ja kun se tulee ja sä tunnet sen tunteen, okei, sä oot sen tuntenut. Sä voit sen jälkeen valita, että miten mä haluaisin nähdä, että tää olisi mennyt. Ja sit meet siihen sun mielikuvitukseen ja näet sen tilanteen sillain, kun sä olisit halunnut sen menevän. Sä näet sen ihmisen, sen toisen ihmisen. Sä et näe enää sitä semmosena, joka hylkää, vaan sä näet sen semmosena ihanana ihmisenä, kun sä olisit halunnut sen menevän, tai sä haluaisit nyt niin kuin menevän, silloinhan sä et ole pystynyt käsittämään sitä tilannetta, ja siksi sä et ole saanut sitä käsiteltyä, ja sä oot tehnyt päätelmää, että sut on hylätty. Mutta se on vaan ollut oma päätelmä. Me ei voida tietää, mitä asiat oikeasti on mennyt. Se on voinut se tilanne olla ihan erilainen oikeasti, mutta kun me on nähty siitä se oma näkökulma, se oman pienen lapsen näkökulmasta, miltä se on tuntunut, niin siitä on tullut niinku se muisto ja se on jäänyt kehoon. Ja jos olet tuntenut sen tunteen ja sä haluat nyt sitten luoda erilaisen maailman itselle, niin sä voit muuttaa sen tilanteen, nähdä sen ihmisen semmoisena kuin sä olisit halunnut, täydellisenä. Me kaikki ollaan oikeasti täydellisiä, koska me ollaan oikeasti se rakkaus. Ja tällä sä muutat sitä sun muistoa. Ja kun sä muutat sun muistoa, koska on vaan tämä hetki olemassa, niin tässä Quantum Worldissa sä valitset erilaisen, sä hyppäät toisenlaiselle elämäntarinalle, kun se sun menneisyys muuttuu. Menneisyys, jota ei oikeasti ole muuta kuin muistoina. Mutta tällään, kun sä muutat niitä sun muistoja, sä voit muuttaa sitä sun maailmaa.
kun sä muutat sieltä niitä sun aikaisimpia muistoja semmoiseksi, kun sä olisit halunnut, että miten ne olisi mennyt. Että sä olisit kokenut aina, että sä oot ollut riittävä ja rakastettu ja huomioitu. Ja että sua ei olekaan hylätty. Ehkä sä löydät siihen jonkun syyn, että sulle on hyvin selitetty, että miksi joku menee vaikka käymään jossakin. Se voi olla, että ihminen on oikeasti mennyt vaan käymään jossakin. Ja siitä on tullut lapsena se kokemus, että on hylätty. Ja se sitten heijastuu hylkäämiskokemuksina parisuhteessa aikuisena. Entä jos sä näet sen sillain, niin kuin sä olisit halunnut sen menevän? Sä et ehkä enää takerru sitten ihmisiin parisuhteissa, kun sulla ei ole enää sitä pelkoa, että sua hylätään, vaan sä luotat siihen, sä alat luottaa, että ihmiset tulee takaisin. Ne vaan käy jossakin ja kaikki on hyvin. Sä saat ihan toisenlaisen todellisuuden itselle tässä hetkessä jo, kun sä muutat sun muistoa. Miten sä olisit halunnut, että asiat on mennyt. Tää on tämmönen manifestointikikka. Mutta ei tosiaan, tää ei ole terapiaa. Tää on henkinen tapa ajatella asioista ja tää on, mitä mä oon oppinut ja mitkä on mun näkökulmat. Ja tää ei varmaan ole yhteydessä niin kuin, vielä, mitä kaikki psykologia ja sun muut nykyään vielä opettaa, mutta mä kerron omia kokemuksia ja sä voit itse tehdä sun päätelmät, että mitä sä haluat tehdä sun elämässä ja miten sä haluat kokea, mutta se nyt on ainakin varmasti semmoista luotettavaa tietoa, että rakasta itseessä ansaitset sen todellakin. Sä oot aina ollut rakastettava ja rakastettu. Jumala rakastaa sua, koska sä oot osa sitä. Ja me ollaan kaikki yhtä. Okei, no niin. Mutta palataan taas. Voi hyvin.